Kiikoinen oli pieni kylä, jossa asusti 5000 ihmistä. Se oli aika meluisa ja ajastaan jäljessä, vai oliko se? Siellä asui villinorsuja ja villipoikia, jotka olivat parrakkaita. Parrakkaat pojat kulkivat kouluun bukateilla ja lentävillä autoilla. Tytöt kulkivat kouluun ilmalaudoilla, koululaiset tulivat kouluun myös kruisereilla. Siellä oli tramppa- ja pomppulinnataloja. Oli myös kolmiotaloja, lehtitaloja ja marjataloja. Kiikoisissa oli supermäkkäri. Spinnereitä alkoi sataa taivaalta. Spinnerikone lensi koulun yli ja heitteli niitä maailmalle. Kaikki pojat ja tytöt juoksivat hakemaan itselleen niitä. Vanhemmat olivat menneet töihin teleporttien avulla. Jotkut lapsista tuli koululle myös teleporteista. Lentäviä lehmiä ja yksisarvisia kulki pitkin kyliä. Yksi lehmä väänsi vahingossa lapsikoneen vipua ja luukusta tuli 1000 lasta. Yksi lapsi löysi karkkikoneen ja innostui. Hän meni kertomaan muille lapsille ja hekin innostuivat. Karkkikone pudotteli karkkeja ympäriinsä. Se pudotteli salmiakkiautoja, vaahtokarkkitaloja ja suklaapuita, myös monia muitakin karkkeja.